Oikein hyvää päivää teille kaikille katsojille. Se olisi minä Juustunut täällä näin. Ja tänään pelattais Fortnitea, mutta ei pelattais perus solo tai mitään. Vaan pelattais Scripted Vietnam Operations mappia täällä näin. Eli kyllä varmaan tästä me mennään Vietnamiin sotimaan sinne niin. Mutta ei tässä muuta. Sori kun nyt en ole tehnyt videoita. Pitkä aika on vähän joululomaa. Ja nyt voi sanoa kaikille, että hyvää uutta vuotta. Nyt on vuosi 2025 tällä hetkellä, ei enää 2024. Ja kertokaa kommenteissa, minkälainen oli teidän vuosi 2024. Tuliko se teille kiva vai ihan paska vuosi? Kertokaa kommenteissa, mä ihan kiinnostuksella otan. Ja mitkä oli teidän vuoden parhaimmat hetket, highlightsit, miten mä sanoisin. Kertokaa vaan, kyllä niitä on kiinnostava lukea. Tai mitä mieltä te olitte tästä vuodesta. Ja mitä myöskin odotuksia teillä on tai tälle vuodelle 2025. Nyt onko teillä jotain suunnitelmia tai jotain haaveita, mitä te suoritatte tai mitä te saatte tai teette tai en mä tiedä. Kertokaa vaan kommenteissa. Isoa kyllä tässä on kovalla äänet. Tää näin. Ja tää lagaa nyt aina alussa, mutta niin katsotaan meneekö hyvin kun mä pelaan Pleikka 5 ohjaimella täällä. Mä en tiedä näkyykö se, mutta siinä nyt ainakin. Jos ei aluksi näkynyt, mä en oo varma. Okei, miksi tää lagaa näin paljon aina? Eli mä oon eli me ollaan vietnamilaiset, meidän pitää puolustaa tätä. Mikä tää onkaan Diitä. Eli Delta. Okei, siellä ui, mä sain tapo. Naisten herra, siinä oli tappo, mikä tää onkaan. Heavy Assault Rifleilla. Vaikka mä edes nähnyt sitä vihua. Tehdään, onko siellä takanakin vihuja? Tuntuu täällä lähellä on joku. Vihu tai pari. Ui, taas tappo. Okei, siellä ei tainnut olla enää vihuja. Ai vittu. Mä en nähnyt tätä vihua. Vai oliks toi? Kyllä toi taisi olla. Oi vittu, tossa on helikopteri. Jes, sä räjät. Jes, kuolivas. Vittu mä sanoin kun nuubi se. Jes, tuo kuoli. Jes, hyvä joukkueemme. Menestymme, ei saakeli, mutta eikä näy kuule meitä. Töysi tässä äsken. Testaa. Hello. Can you hear me? Ei ne varmaan. Tais näyttää, että mulla on jotain ongelmia, autismi tai joku, niin ne ei halua puhua munkaan. Tais ne ei vaan ymmärrä suomea. Ai vittu, mä kuolin. Sori kirroilu. Itse asiassa ottaa snipu, kokeillaan vähän. Sniputella. Vihuja alas. Ja sitä ei nyt vaan lagais täällä näin. Ja vittu pitäis ostaa uusi kyllä kone, tää on niin paska tää lagaa. Siinä oli vihu, mutta ei kerennyt ampua. Miks tää nyt? Mä voin... Näin. Kato, tuolla on vihuja. Niin, toi on ihan tiimiläinen. Tarkkailla vähän ympärillä. Pakko tää mappi ei näytä niin hienoa tällä koneella. Pleikalla. Tai mä en tiedä onko se kuin Pleikka 5, niin... Tää... Erilaiselta, mutta... Oi, tappo. Siinä näyttää. Niin vähän erilaiselta tää peli, mutta tää näyttää rumemmalta tälleen näin. Jotka tietää, niin tietää mitä on puhuu. Pleikka 5 on parempi. Mä en voi vaan sille kuvata videoita. Tai mun pitää hankkia niitä USB niitä muistitikkuja. Et mä pystyisin laittamaan ne niille ja sit sieltä koneelle ja editoida.
Kyllä koneellakin pystyy suoraan, mutta ei oikein pysty editoida mitään. Mitään hienoa. Se olisi vaan sellainen niinku 2 tunnin video. Rumma videon pätkä. Mä kusin tuo äsken. Mä sain kyllä vähän osumista. No niin. Kyllä ne vihut sai jotakin. Oi, mistä me sai tapa? Yes. Tuo ei tajunnut maamista. Yes. Okei, mun pitää lopettaa sanoa yes, mun pitää sanoa jotain muuta. Tää kuulimpaa. Tässä nyt samalla muuten kun sniputetaan, niin mä kysyn teiltä, että mitä saitte joululahjaksi? Oi hedu. Oi perkule mä kuse. Jes kuule. Okei, vittu tää mun ei saakeli, nyt mä kuolen. No kokeillaan tätä. Vetää kunnon Simo häyhämodi. Kirmestä puun takana. Ja mä en siis osunut äsken. Mä en oo Simo häyhä katsojat. Nyt huomattiin. Ei saakeli, se oli kirjaimellisesti siinä ja mä päätin tollaan kokeilla ja mä kusasin ihan huolella. Iso feili. Me voitettiin tää roundi. Me pelataan nyt seuraavan roundi. Kun sellaiseen on aikaa. Ihan alusta asti nyt, kun nyt tultiin vähän niinku kesken pelin tää. Ja mä olin niinku 4. paras. Nois. Kato, täällä olisi tollainenkin mappi. Pitäis joskus palata. Tää näin. Mennään ainakin rakennukseen. Pulostaa nyt vaikka aat. Siellä on tykistöt. Siellä on vihuja. Mihin mä en osu täältä asti. Ei saatana, mulla oli väärä snipu. Siis tää on se snipu, millä mä ammuskelin. Kyllä mun toi snipu mahtaa olla. Tullu varmaan vahingossa. Ei vittu noittaa B ja kova. Niinku onks siellä B:ssä ketään puolustaa? Nyt me saatiin tappoja. Okei, mun on kyllä pakko puolustaa vaan tätä näin. Se kuoli heti. Nyt itse asiassa tää näin tähän näin. Sitten jos tulee vihui, niin ne vaan räjähtelee. Vittu se ei kuollu. Nyt mä vedän tällä. Ja vittu se vitsi kun se jyskerettiin tappaa ennen kuin mä pääsin asemiin. Voi perkkule, mä missasin. Jes, saimmehän kumminkin. Pyrk! Sain mä headshotteja täällä. Okei, nyt nää vaan yrittää mua tykittää. Nää tietää mä oon täällä. Oi, siinä oli aika hieno. Vaikka mä pelaankin tällaista mappia. Nää vedetään mukavia osumia täällä. Sulla on persestä, kun ei sitten näe kunnon minä. Ryhmä kuoli. They got me. Heti kun mä kuolin, niitä otettiin. Mä kannoin A-sektoria.
Iisaakeli, mä en oo alueella. Mä kuolin jo. Jos osaisit nyt Vietnamia, niin ois aika kova. Vois vaan huutaa vietnamiksi jotain. Mutta ei juustoinen osaa mitään englantia. What? Bro, what are you talking about, man? No niin, me nyt vissiin puolustetaan D:tä täällä jo. Otin kyllä vähän huono aseen tähän näin. Tähän... Oi, miten mä sain jo tapo. Mutta joo. Otin vähän huono aseen tähän näin. Pitäis olla parempi joku snipu tai jollakin, jolla näkee paremmin. Tää on niin paljon tätä heinikkoa, niin sä et näe niin hyvin sitä sun vastustajaa. Sitten lähetäänkö vaan täältä? Tuossa on kyllä otettu jo pian nopeeta. Se tulee pian tänne. Siellä on jo. Tulee jo, vittu mä oon yksin täällä saatana. Ja mä kuolin heti. Ei maha mitään. Ei vittu ottaa D nopeampaa kuin mitä. Ei saakeli. Nyt tulkaa joku puolustaa D:tä. D on jo pian otettu tällä menolla. Ui, mä sain tapo. Ui, toinen tappo. Se on ihan tässä just. Oi, nyt tuli vähän jeesiä. Just siinä viime sekunneilla. Okei, me ei kyllä pystytä pitää tätä silleen, ettei enää saa. Koska se on niinku, joku tulee hetkiksi, niin se saa jotain heti. Ja vielä on niin on sellainen 8 minuuttia, että meidän pitäis aika hyvin tätä puolustaa, että me pidettäis nää. Vittu ne saitan jo. Ei vielä saa. Okei, nyt ne tais saada. Nyt ne sai. Ja nyt on nää viikat, eli jos me nyt hävitään, niin me hävitään. Ja katso kumpaa kannattais puolustaa, eka Ekoa vai? Eko on kyllä yleensä vaikeampi vallata kuin Foxi, mutta... Ei vittu mennään puolustaa Ekoa nyt heti. Vittu Eko on nyt saatana. Vittu siellä ei oo ketään Ekossa. Saatana mennään ja tapetaan. Nyt mennään sit sen. Heti tänne tuli porukkaa kun sanoin. Kaikki tajus meidän pitää puolustaa tää näin. Joku siellä ja joku täällä. Tää on hyvä, että täällä ei tarvi niin paljon. Täällä tarvii vaan joka ovelle silleen niinku. Yhden vaikka tälleen näistä tulee niin vaan pa. Räjä ampuma ja joo. Kyllä te ymmärsitte. Okei, F on kyllä aika kuseessa siellä niin, että Foxi on otettu jo. NYT nyt. Noin. Okei, nyt taistellaan kun vietnamilaiset tunnelirotat saatana. Mä aikamoinen tunnelierotta. Me tarvitaan lisää tänne apuja, ne on ihan auki noin. Se voi tulla joku meidän selkää. Pitäis vaan nyt ottaa silleen, että... Silleen aina kattoo askelia, jos siellä päin on askelia, niin... Se niinku otettais se. Missä on niinku havaittavissa. Ei mä alan täällä opettaa kaikki, että miten meidän pitää tehdä niinku oikeesti joku sota. Kenraali täällä. Oi saakin, mä luulen, että on vastustaja. Mietit hetkonen. Wait a second. Da.
Ei perkele, mä luulen, että toi on vastustaja taas. Miks täällä on muuten tämmönen häkkisellisyys? Tai varmaan pistettiin niitä jenkkiä tänne näin. Tällaiset, sä meet nyt sinne, syö ruokit ja ikkinassa kuolet sinne. Siinä me pistetään seuraavasena. Ei kukaan ekossa, kukaan! Tätä mä just tarkoitan. Ei näe noista, jos joku on siellä oikeesti. Oi, siellä onkin jo tiimiläinen paikoilla. Liiku pam pam pararara. Ota, paljon tätä otettu. No, ei oo vielä puolia, mutta me tarvitaan lisää tänne. On se hyvä, että sit pitäis puolustaa niin, että ne ei pääse ovista. Niistä oviaukoista. Ulos. No oikein se vastustaja kuoli. Siellä on kyllä lisää tulossa. Okei, nyt sieltä tulee paljonkin. Noin. Meidän pitää varmistaa. Varmaan meni pois siitä pommin. Noin. Tuolla kävelee joku, mutta siinä on tiimiläinen. Tuolla noin. Sinne meni toi ei. Tossa on. Täältä ei tuu ketään. Ei tuu. Siellä on otettu hyvä. Ja täältä tulee porukkaa mistäkin. Okei, tänne tulee just. Se taisi kyllä kuolla. Tai ne kuoli. Mä katoin näitä askelta. Mä katoin, siinä oli monta. Ne oli kaikki tossa noin. Joku 5 eri tyyppiä. Mikä nyt joku tonnekin kattoo. Eikä nyt kaikki tähän näin. Näihin kahteen. Siis ne menee selkään joku armeija ja me kuollaan. Me ei huomata niitä. Jokainen äänet tässä ottaa tää mikä tää supportti. Light supportti ja sit ampuu vaan singollasi kaikki. Okei, vielä ei tuu ketään, ei oikein oo askeleita. Ei, kuoliko tuolla joku? No, tänne tuli helikopteri tonne ainakin. Tänne faitetaan aika paljon ulkona. Niin, okei, mikä selostaja mä oon nyt? Kyllä varmaan kaikki itekin tajuaa. Okei, nyt siellä kävelee joku. Se tulee meidän selustoon. Okei. Venä mä tuu. Jeesaa. Ai saatana, mä kuolen. Vittu, mun pitää kumminkin puolustaa mun maata. Okei, tää ei oo kyllä oikeeta elämää, mutta sama homma. Ihan sama. Pakko ampua sinko. Okei, tänne tulee lisää porukkaa. Tuli pari helikopteria äsken. Nyt pitää olla valmiina. Ei täältä tulee kuule pian. Nyt tulee kuule armeija sieltä. No ei ku yksi. Tuolta tulee. Sinne menee. Siellä on porukkaa jo. Vittu varo nyt sitä pommeja kun se heitti siellä. Selustasta voi tulla joku, mutta mä en oo varma, mutta täällä ainakin taapertaa porukkaa. Vähän hukassa näyttää olevan. Ei tänne tulee. Tän. Noin. Hei! Kuka on ekossa? Vittu holtatkaa joku. NYT nyt. Se menee. Ei vittu, sieltä. Hyvä. Ja tässä kohtaa siis vanhemmat tuli kotiin, niin en nyt hirveästi tässä puhu, koska ettei ajattele, että mä oon ihan päästä sekaisin. Tänne pidä mua tyhmänä, kun mä puhuisin itsekseen, niin tässä on nyt vähän hiljaista pelaamista sitten.
asut. Me kuoltiin äsken. Kuinka päästiin suoraan tänne? Niin, tää videos nyt tässä näin katsot. Kiitos kun katsoitte tääkin video. Muistakaa teitä kanava, tykätkää videosta ja ehdottakaa mitä mä tekisin seuraavassa videossa. Se ois moro!